kattoo tätä juttua. Jouni Erälähden radalle 1, Juha Erälähden radalle 2. No, kyllä mäkin näkisin, että Juha parantaa reippaasti tänne kärkeä, muuten Juha tässä kohtaa. Näin se tulee käymään. 11.91 Jounille ajaksi, Juhalle 11.46. Joo, Jounikin minusta kuitenkin kirmaa hieman paremmin kuin aikaisemmin. Reaktiota lukuun ottaen. No mutta sitten se Marko Erälähden radalle 1. Tällä haavaa kakkosena velipojan perässä Kimmo Rantala radalle 2. Kimmo Rantalalle, molemmille hyvät reaktiot, erinomaisesti Markolle. Joo, nyt on nimittäin semmonen juttu, että Erä lähtee kärjessä. Vaihtoi sitä paikkaa sitten siitä, niin Marko kakkossijalta takas kärkeen. Juha kakkoset. Faija onkin sitten vähän peremmällä vielä kohti. Siinä meidän, mutta ei se mitään, seuraavaa ukkoa. Toni-Petteri Mäki, Jyrki Sinisalo. Sinisalolla kullavärinen etuvanne keltaisessa pyörässä ja Toni-Petteri Mäellä punainen raita ja keltainen raita takapyörässä. Se oli lähellä. Joo, siinä haettiin jo sitten ihan tosissaan sitä kärkeä. Mutta reaktio, jos ratkaisee, niin sitä on pakko paukuttaa jo. Kaikki on kuitenkin sitten sitä reeniä huomiselle joka tapauksessa, että koska pudotuskisan tullen niin lampujen on oltava kunnossa. Muuta tulee noutomies. Kyllä, ja se tulee hyvin äkkiä tuossa alkumatkasta jo. Joo. Marko Järvensivu. Pikkusen on parilta hommaa. Oho. Minä en tuohon sanoisi, että Jyrvöi ei hi ho silver. Vaikka olikin enempi valkoinen pillari. Saatte vähän peljestyä. Saattaa vähän, kyllä sen verran komeasti nousi. Mut se on tosiaan, tuo käy hyvin usein näillä streetbike. Ehkä kaverit tuumailee siinä ja tässä kun tosiaan nyt päivän ja viikonlopun mittaan pidot paranee, niin tuo tilanne tulee muuttumaan sellainen, että tulee enemmän ja enemmän näillä, jotka ajelee katurenkailla prätkillä, niin jännä pomppuja. Mutta otetaanpa sitten vähän toisenmoiseen meininkiin, eli Supergas-bikea. Enää ei sitten lajitellakaan niillä reaktioilla, vaan nyt sitten lajitellaan selkeästi sitä ryhmädajalia 9500 kohti. Ja kuka siihen täsmällisemmin ajelee, niin lajittelun kärki. Rautanen maalissa 96-95, ekalla kierroksella ajoi alle ja nyt meni vähän päälle. Eli on toiskierroksella sitten tasan siellä. Niin. Haadu voidaan hommaa, se ensin piikki toiselle puolelle ja sitten toiselle. Kolmas osuu keskelle. Ja lisää Supergas-bikea. Manu Alarto tulee radalle 1 ja Toni Suokas radalle 2. 9500 tähdätään edelleen. Kyllä, Manu Alarto ajoi edellisellä kierroksella 10.01, eli on vähän matkaa vielä tuohon. Parantaa Alarto hivenen 978
ja Toni Suokkalle 9557. Joo, Hänkin parasi edellisellä kyllä kierroksella. se kun 95 haetaan, niin napsahti siitä vissiin nyt sitten kakkosijälleeksi, niin kyllä. Näin siinä taas käy. Tuommoinen se... Kyllä näin meni. Joo. Se yksimerkkeille ympäri. Mikael Malmström jatkaa kärjessä vielä. Timo Pöllä radalle 1, Jami Oksanen radalle 2 ja superkäspaikkia mennään. No tässä kun on tosiaan monetkin kommeripenkit sallittua, niin eli hyvin samankaltaista mitä edellisellä kierroksella. pientä breikkausta siinä ja punavallalla pysytään viimeisellä lävellä siellä. Siellä sitten Pöllä on neljäntenä. Tosiaan aikaisemman runkin perusteella ollut jo, nyt parantaa tosiaan muutaman tuhannesosan, mutta saattaa säilyä neljännellä sijalla. Mut Janne Koskinen ja oliko se nyt niin se Linda? Joo, niin se taisi olla Linda tuo pyörä. Janne piiskaa Lindaa, minkä ennättää. Ja pyörän sen nimen. Työttömies sanoo sitten Swingleriin, mutta olkoon nyt vaan Linda tällä kertaa. 9799 Koskiselle ja Maliselle 9451, eli vähän meni Malinen breikkas kyllä taas. aavistuksen alle. Oo, mutta taisi olla siellä nyt sitten tosiaan nelos siellä vanhasta on se ja Koskinen 7. Koskisella Hilko Haposella tuon vieraalla pyörällä sutiminen. Lisää Koskista se on Heikki Juhani. Jos hän ei ole vaihtanut pyörää, niin häpetään Jessikalle. Joo, siihen meidän on luottaminen. Raportista lukasta, että näin Koskisen orkesteri ja muut, jotka ajelee tuossa tallissa, niin ei tarvitse kukaan olla oikein yli 23 V. Hyvin nuoria miehiä painaa superkäässiä, mikä ennättää tulla Pärtsällä ja sehän ei vähäkään väärin. Hauska laji siitä, että täällä voi olla mies taikka nais taikka nuori tai vanha. Kaikki käy. Ei oo väliä, aina pääsee sutimaan kun siltä tuntuu. Vaihdetaan luokkaa, Pro Harler. Nyt ei oo sitten indeksillä eikä sen kummempia selvennyksiä sitä lajittelukuviossa. Se on vaan se, että kuinka kuvimareinen taulun piiska on välittänyt kärkiä. Voidaan vasta huomisella sitten. Kyllä, juuri näin. Kalle Myllylä rata 1 oli lentänyt. Siirtyy muuten laittoon. Tämä kärkiä sieltä viimeiseltä. Tässä on tämmönen haiseekas Pro Harler, että kuljetaan tähän ysin puolelle. Sitten meillä on tämä Henri Nordman, joka täällä tosiaan niin kuin jo sanottu, niin entinen joulupaikki lähti sitten, ei voi sanoa isoksi, kun tyttö on varmaan metri 47 pitkä. Ei isoksi tästä ikänään, eikä ainakaan aikuiseksi ehkä. Ja jos katsoo aikuiseksi, ei isoksi silti, mutta hävetään tänään 10 puolella. Joo, näin on. Kyllä nyt on kaikki köpipuolella sitten. Proharneus. Hieno homma. Kyllä. Hieno. 10 8. Kyllä se on tosiaan vaikka pienikin pimu ja iso pyörä, kyllä se vaan käy nopeasti. Ja sitten tulee Mika Hyvärinen tosiaan testaamaan Super Street Bike ahtopainevehi, että täällä ei tällä viikonlopulle kilpailua tuohon luokkaan ole, koska vehkeet on vähän huimia sitten näin. Mutta Mika tosiaan hakee sitten jatkoa vasten
itsellensä vähän kondista ja vehkeelle säätöä ja kyllähän se näkyy siitä koko ajan. Näki kuitenkin, että kundi jossain määrin haki loppuun asti, että kyllä siinä niitä säätöjä sitten mietitään. Ja hyvä, niin se sopii meille. Kyllä, ja siirretään autoluokkaan Stock Super Stock. Jarmo Markkanen tulee radalle 1 ja Niko Lindström sävelellään radalle 2. Ja näin se oli tosiaan, kun näitä on kolme suunnilleen se saman koppasta Pirja ja Kamaraa. Eli Markkanen, Sulopuisto ja vissiin toi Grönman ei ole tänä viikonloppuna paikalla kuitenkaan, mutta kaikki on samanlaiset autot, samanlaisilla moottorilla, samanlaisilla hevosvoimaluokituksilla, mutta ajaa eri painoilla. Markkanen kevyempänä omastokissa. Kyllä noin on kylmiä vehkeitä, kun revitään noita tosiaan, kun on manuaalivaihteisia autoja, niin kuin tää Markkasen ja Sulopuiston vehkeet on. Kyllä se semmoista niinku tietynlaista tunnelmaa tuo, kun niitä piiskataan. Hätäramu Mikkola tulee radalle 1 Iiro Mikkolan autolla, eli on pieni lainaus kyseessä. Ja sillä Koskinen tulee radalle 2. Koskela Tare sitten isomman etuoikeudella vie Iirolta pelin alta. Joo, minä ajan nyt tällä. Niin. No ei se mitään, sillä siinä tosiaan tälle kaudelle ison koppiauton puikkoon. Reaktiot tulee sieltä niinku väkisin, kun on tosiaan satoja lähtöjä alla, niin se vaan sit, se on ihan sama mikä sä laitat noille alle. Ne reaktiot on kunnossa, kun on vuosikaudet lajiteltu reaktioilla ja kilpaa ajettu sitten myös reaktio selän alla, niin se on kamala sitten ajaa tuommoista vastaan kilpaa. On se hienoa katsottavaa kyllä. Toinen tulee niinku tavallaan se ensimmäistä kauttansa tuohon ja pari ekaa kisaa vähän haiskeltiin auton kanssa sitä seurustelusuhdetta kuntoon. Mut sitten hei, pam pam. Ja sitten viedään kyllä. Vaase kotiin ja äijät, aikuiset ukot tossa sitten vuosikaudet tottunut voittamaan, niin tulee tyttö sieltä ja vie kaikki koko ajan. Ukoilla kädet tärisee. On tää jännä homma. Näin se pitää ollakin. Janne Noreen tulee radalle 1, Janne Söderqvist radalle 2 ja nyt vaihdettiin luokkaan Spehte, eli nyt reaktiot jälleen ratkaisevat lajittelun järjestyksen. Kyllä, se on nyt sitä lajia sitten, että huomenna vasta paukutellaan sitä dialia hommaa ja nyt Söderqvist tosiaan siirtyi siellä juuri kärkeen, joo, ja siinä muuten ei sitten päässyt sen kummemmin sanomaan. Sosatta lähti. Katsotaan mitä täällä sitten sanotaan. Taisi nyt sitten olla lajittelun kakkosena tällä hetkellä 13 000 sen muistan ensimmäisellä kierroksella. Kyllä. Ykkösen Rapasilainen on se kyllä, se on melkoinen konekti on mies tuon valkoisen avolavansa kanssa. On esittänyt todella hyviä otteita aikaisemmin. Oistanut kierrokselta koko kesän, niin kaikki nyt mennään neljättä skabaa tälle kesällä, niin se me ollaan mukana. Ja aina vaan äijä ajelee lähes 10 tarkkuudella koko kesän ja muutaman 1000 tarkkuudella sitten lajittelee myös. On huima ukkeli. Tänään tosin sitten se aika oli vähän metsikössä, niin me odotamme. Joo, se oli 10-8 ensimmäisellä kierroksella. Joo, nyt odotetaan sitä aikapolitiikkaa kyllä paremmaksi. Nyt Pasi ei olla siihen vaan kauhean tyytyväisiä, että panehan korvan taakse. Ja se oli tosiaan 11 000 tällä hetkellä kärjessä, että kyllä sä tiedät mitä pitää tehdä silloin Antsenon kabiinissa. Jääkin siihen 8 mailin aikaan sitten 644 ja 5669.
nyt sanoo tosiaan, että Pasilainen paukkas punavalo ja sehän on hyvin Herikorpela otti 08 femmaa ja taisi pikkusen paaraan. Kyllä joo, mutta 10 tänä vasta. Ja nyt tässä sitten puukataan sitä jutskaa, että Varttimailille lähtee tuosta matkailemaan Pasi Vierikko ja Vennu Tukiainen. Vai ajaaks nää 8 mailia? Ei. Ei kyllä Spedissä mennään perälle. Mitäs se meni? Katsotaan tää tilanne. Joo näin se on 568 8 mailia Vierikolle ja 604 Tukiaiselle. 202 lopparia kuitenkin jo Vierikolle ja 182 Tukiaiselle. 200 metriä keskimäärin 4. Tuolta valopylvästä tuolla Tienposkessa. Vedäpä siihen sitten katoalta 200. Ja juuri 5,6 sekkaa. Joo, selvä. Jää muuten tekemättä. Paljon, niin sä että joo, monikin superauto menee se 5,6 sekuntia 0-100, mutta täällä mennään 0-200 ja vähän päällä. No mutta hei, lisää Ukkedaalia. Iiro Laaksonen ykkösradalle ja Jyrki Peltonen kakkosradalle. Ja mahdollisimman hyvää reaktioa tavoitellaan ja tietysti katsellaan saman tien, että mitä nämä autot oikeasti. Joo, näin se tosiaan on, että tässä Superpro ET tulkitaan sen verran rivakas luokaksi, että ei vedetä koko parttimailia sillä viisiin, kun siellä on nähty sitä mutkistelua sitten monella kertaa, niin ajetaan vaan tuohon 8 mailiin, mutta sehän ei sillä lailla haittaa. Nyt kuitenkin lajitellaan näillä reaktioajoilla ja siellä ei mitään ihmeellistä kärjessä tapahtunut äsken kyllä. Söderqvist, Laine, Vierikko, Teppo Niemi. 5. onkin sitten kakkosadalle tullut Patrick Björkholm ja punaisella Dutch Daytonalla ja 8. on ykkösadalle tuleva Petteri Kytömies ja katsotaan muuttuuko tilanne minkään. Lajittelu ykköseksi selkeällä erolla. Tässä on nyt sitten toisella ruudilla parannettu oikein heti sitten reippaasti sitä kärkipään osalla. Ja parannellaan varmaan vieläkin. Sieltä tulee Hannu Tekoniemi radalle 1 ja Kari Supo-Laitinen tulee radalle 2 tällä uusimoottorisella autolla. Niin, tällä hetkellä Laitinenhan on viimeisenä. Hänen mittasuhteissa sen lähes naurettavalla 60 reaktiolla. Tekoniemi 023 eli 23 000 on tällä hetkellä haavoa 5. ja siinäkin on varaa sitten törsi vaikka kuinka, mutta kyllähän Laitinen tuota kirmaa kärkeä kohti, se on kyllä melko selvä asia. Pitäisi aika outona, jos tuonne 10 jäisi. Ei tuu jäämään, se on selvä. Joo. Selkeästi paremmin, jos se taisi olla lajittelun toi. Taitaa joo, Supo ampua siitä nyt kakkosessa näin. Jos vitonen, niin se on kyllä sitten ravakin aika sitten tähän kohtaan tuohon. Laitinen, näin oli se asia. Kärkipaikka lähti niin kuin ajan perusteella sinne ja kakkoset sitten lajitteluun. Joo, ja siirrytään kätevästi Ausuo-luokkaan niin kuin näemme. Joo, nyt on taas menee homma helpoksi sillä lailla, että lajitellaan silleen
hieman kommervenkkiä. Joo, nopein voittaa. Se on hieno laji. Kyllä. Mikko Siironen tulee radalle 1 ja Jukka Panu taksilla radalle 2. Taitaa olla muuten Euroopan nopein Opel taksi. Kyllä se mä luulen jo, ettei, että tää on aika Opel-taksia nähnyt, että muita Opeleita on kyllä taksikylttiä, jolla on mennyt kovaakin. Siitä vaan valoihin. Ja hetken päästä mennään. Ja Mikko Siiroselle 6285. Onneksi lähdöllä. Joo. Siellä on tosiaan. Kittorella nyt tulevat kolme kun siinä on kakkosena. 548. Kenneth Wikbergsillä. Vihreällä normaalisti Superprota ajavalla. Vähän uudemman koppaisella Daritilla niin on kärjessä. Mutta kaikilla on vielä varaa parannella, niin... Ja Teravainiolla myös. Kimi, joka on tosiaan kakkosradalla tällä hetkellä. Joo, Vainiolla on tähän mennessä vallan vaatimaton tulos, että voitais kyllä odotella tässä reippaastikin. Loistava veto tänä vuonna, 0 veto reaktiolla, eli 225 kilometriä tunnissa maaliin meni Tero Vainio siinä lajittelun ykköseksi. Hieno veto. Ja Mika Saari tulee radalle 2.